Sitten taas. Viimeksi jäimme Palmiaan, jossa me kävimme nukkumassa täällä kuningattaren sängyssä. Ja nytten menemme katsomaan vähän, löytyisikö täältä meille sopivia tehtäviä. Mahdollisesti jotain jännää on tarjolla. Tänään olisi tarkoitus pistää kaksosaa pystyyn tossa ainakin. Ja mahdollisesti vähän editointia tuossa myöskin. Mutta se on sen ajan murhe. Nyt keskitytään vain tähän. Ja katsotaan, jos päästäis vähän pidemmälle mitä viimeksi. On se mahdollista. Oi, nyt tuli kova isku. Ei. Se meni jälleen tosi hyvin. Joo. Mutta käydään herättämässä taas kaveritteluun. Tosta noin. Noin. Tositaan juotava. Noin. Ei ole janoina. No. Uutta tehtävää alle. Biobattery. Large baguette to port coupling. Okei. Okay. Se oli se mahdollinen. Käydään siellä päin. Ulos. No niin. Täällä on verotoimisto. Mitäs teillä olis myynnissä täällä? Noi on uusi. En nähnyt aikaisemmin. Juice mixer. Mitä mä tykkäsin? Ainakin pitää mukaan. Tää tehtyä mehua aina. Mutta mennään se. Noin, poristaa nyt. Mutta muutama raaja pitäis vielä saada, niin... Avittais vähän se. Tähän mä tämmöstä täällä mukaan. Rahtaa, kun vois heittää menee. Noin. Tää nyt näitä helpompia täällä. Saa vähän expaa. Hyvä karu. Nollekaru. Ja sitten matka jatkuu. Joku kauppias täällä. No ei sulla mitään. Mitä olisin halunnut? Ja miksi mä nyt vuodan verta täällä? Aikas erikon. Info. Journal. No ei siinä mitään ollut. Oletteko nyt tosissaan? En nyt jaksa tapella. Tämä ruoka mukaan ja lähtöön. Noin. Kaksi pakettia. Ja mitäs liittyy? Sitten. No. Peilattiin se questi sitten.
Okei. No, ei nää vahdit nyt vielä ala niittää mua tässä. Joka on ihan hyvä. Kakit naamaa. Kakit naamaa. Joo. Käydään niittämässä vähän se. Lammas. Siinä meni se. No, mitä mulla olisi suunnitelmissa tässä pelissä? No, pistetään mahdollisesti museo pystyy nyt tossa ainakin. Sitten se jännä uusi junahommeli, mitä siinä mainittiin. Se olisi jännä nähdä. Saatiin tehtyä. Ja sitten kävin mielessä, että olisi tuolla vähän 9 pp:tä olis. Näillä ei kyllä mitään kamalan jännää on. Kaatpa sitä voisi palmiassa käydä tehdä muuten vaan. Toi pitäisi olla aika helppo tehdä. Se jännä tässä on, että ei mun välttämättä niiltä tarvitse sitä tavaraa hakea. Mä voin vaan täältä ostaa. Tuoreet jauhot. Pääsee helekommalle. Ja se on siinä. Ja sitten kapuli. Tää ei oo. Eetteri. Tuuli. Pitää päästä tänne. Sisällä ja äkkiä. Onko meillä jotain? We need to find shelter. Täällä pinne. Jos on tuolla. Et sä nyt ala nukkuu, hei. Oikeesti. Ei. Pitäis nyt herätä tossa vähän. Nyt ei ole varaa tuommoiseen. Ray. Otetaan Rayä. Noista. En usko mihinkään. Täysin pakana. Hei, herää. Nyt heräät. Ylimääräistä massia. Ja se heräs. Shelteriin. Ja nää on jo paikkoja vähän. Harjoitella taitoja, jos sulla on jo alun perin se taito. Training machine on oikeastaan ainoa, mitä me voimme pitää aina. Hetkinen, voikos mennä casting? Saattuu. Oli. No taas se muuta. Noin. Se on hyvä. Sitten matka jatkuu. Kohti Kabulia. No ei ihan vielä. Jakutin vain. Noin. Kun sulla ringiä täällä, niin voisin kyllä ottaa semmoinen. Ei, näyttäis olevan. Näyttäis. Sitten tuonne. Olisiko se teille?
teilläkään. Ei näyttäisi olevan. Harmillista. Ei kun ei mennyt täällä mitään tehtäviä. Meillä on reissu kesken. Mennääs. Olen evästä mukaan. Kakin. Antaa tulla karhu. Mäs deltäväksi. Toi vaikka. Syös nyt se. It's more in touch with the world. Tuskin olisi rahaa semmoseen, niin käydäs nyt vaikka trainerilla. Mitäs olla? No, käydään duelaamassa. Trainerin täällä. Ehkä täällä. Täällähän hän on. Detection engineer. No, sitä ei vielä tarvi huolehtia. Performer ja negotiation olisi kyllä aika skailut. Ehkä mä otan performer. On aina hyvä valinta. Mutta aina vähän ylimääräistä liikkuvaa. Creatures. Tämä nää nyt ei ju- aivan just näykkä. En halua. En halua lopettaa. Nope. Nyt on koitettava hiilata. Tää vampyyriveri nyt jotenkin tappaa meitä hitaasti, mutta varmasti jos ei ole hyvä asia. No tässä olisi ringi, mutta no, parempi kuin ei mitään. Mä otan mukaan. Joo. Niin. Vielä semmoista, että olisiko teillä soittovälineitä? Ei näyttäisi olevan. Perhää. Laitetaan toi rinkula käteen. Ja arvoita myös kattoa, jos olisi jollain. Kapuli aina hämää vähän. Tuossa on toi. Tuossa noin. Ajattelen näin, että se on rakennuksen sisäpuoli. Joo. Teillä ei kyllä nuolia minkäänlaisia. Teen paikkaan. Teili. Ja teille. On
nyt tyhmä paikka tää? Tell me the quest strategy. Information. No. Joo, mennään sitten. Tuon. Halutaan questi. No ei ihan vielä. Pitää myydä. Wine burden. Oten tappu tehtävää. Aina kun te kanittuutta sieltä ahdistelee. Ei edes nyt siinä. Rapu, hengiltä. Mitä se rosvo? Toinen viimeinen. Spaidu hengiltä. Kolme vielä. Se taisi mennä. Yksi enää. Mennäis nyt koplini sitä noin. Sitten palkkiot mukaan. Ah! Ahaa! Teillä oli arvo. Olisiko teillä ID-scrolleja? Siitä mä tykkäisin. Ehkä sulla on se. Scroll of Identify, no yksi riittää. Identify sitten. Meidän arro oli tuolla. Tossa. Silver arrow. No. On se parempi kuin tuo tuossa. No niin. Nyt on mahdollisuus vähän isompaan vahinko-ulosantoon. Otetaan nyt negotiation. 7 piru viekö. Pari tehtävää vielä. Tämmösiä jamppoja tällä kertaa. Urre tuli käymään. Nää pikkutytöt on kyllä aika karuja. Ja nää sulle. Ehehehe. Se toimi taas. On kyllä väsynyt ollut. Täällä oli tää majatalo tuolla joo. Käydään siellä. Kutsun sitä olisi parempi. Boring. Boring. Nukutaan siellä. Jos pitääkö ruokaa katsoa. Nähdään ihan juuri. Oli aivan herkullista ruokaa. Mitäs teillä olis? Sinne shelterin voi myös mennä, jos kovat sateet tulossa. No joo, en mä tota pysty kyllä lukemaan. Katsotaan, jos mennään se. Treenaamaan vähän. Lihaksia. Voisi tietää. Sitten tehtävää.
Ai... Sade jatkuu vieläkin. No, ehkä meillä olisi tossa vielä aikaa. Yksi nyt ainakin tehdä. Tuskin toi sade niin pahasti vaikuttaa. Ei se nyt niin kovalta. Sateelta kyllä vaikuttaa. Tekemäs tästä. Mitä saatiin mässyä? Rapukeitto. Nyt ei vielä sammukoita. Täällä tulee koko eläintarhoista. Se suoritettiin palkinnon mukaan. Ehkä vie vielä pois. Tuosta. On. Tuosta tuonne butterfly. Tuonne. Oi. Tuo näyttää vaaralliselta. Saatiin hoideltua se. Kyllä karhu aina kissan hoitaa. Näin. So. And the daily the brown bear's martial arts skill increases. Näin. Karhu vastaan karhu. Minun karhu voitti. Hajuakaan. Katsotaan lisää. Harvestetaan dead fish. No näitä on helppo kyllä suorittaa. Ulkopuolelle. Täällä pitäisi jossain kuolle kaloja. Sijainti. Tuommoiset silmäpallot tästä pois. Tuolla olisi kalaa jo. Herkullista kalaa talolla. Mutta siivotaan nyt tää alue tästä. Moi.
sitten käydä palauttamassa. Innkeeperille. Täällä. Minne mä nyt on menossa? Ei oo päähän. Tuon. Siinä on sun. Takas tuonne. Treenaamaan. Vaan muistaa näitä vähän kukkailla usein. Mutta joo. Toikin. Sitkään selteri. Mä en tällä tappelemassa. No mässy. No minu. Finished eating a dish of roast pork. Taste is not bad. Eek. It's human flesh. You become insane. Satisfy your appetite a little. Tää on vähän jälkkäriä tosta. Dance? Mitä? Miksi minä nytten? Alkaisin tanssia. Oikeastaan voisi tehdä semmoista, että koittaisi mennä Bernikseen ja sitten vetää sen yhden erään tehtävä. Se oli aika jännä. Mutta ei. Mä en tullut like close.
Mihin matkalla? Aina kannattais näitä kirjoja lukea täällä kaupunkia ja oman kämpän ulkopuolella. Saattaa tulla yllätyksen. Teleport. Hero. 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 Kerta. Noin. Tahtuu. Joo. Kun näitä lukee, niin saa varauksia aina tänne taikoihin. Taikojen määrä loppua silloin. Joo, leikkaa. Chance girl. Arvit. Kolme. Sitten Berlikseen. Tietäs sen tehtävä nyt saikaan. Tää jantteri. Ei. Tuo. Sulla oli jotain. Recently, when I woke up in the morning, my stuffed toys are always chewed up. So I stayed up last night and secretly watched. You know what I found? Cutest were chewing up my stuffed animals. Pretty sure they're getting into my house through the window of the neighbor's place. I beg of you, adventurer, won't you eradicate the pudents for me? Okay. Fabulous. The trouble is all in the house just south of here. Käydään katsomassa. Mitä kaikenlaista sieltä löytyy? Syödään toi groteski huoli. Kaikki on pukattu ja se elää toi. Apinotti. Ei meillä tässä ole kauheasti. Greenberry on. Sitä ennen vois käydä sitten nokosin. No niin, mä tuolla huono sen. Heavenly boring bed. Oh no, puppy has disappeared again. He probably got lost in that cave again. Now what do I do? Papa is too busy to deal with this. Oh, adventurer, go and find puppy for me. Puppy, he's my puppy and my best friend. I'll get your puppy. Great, I'm sure he's lost in that cave he always plays in. Cave is just outside the east side of town. Thanks in advance. Pitää mielessä. Juodaan vähän kaivosta. Että saa kaikenlaisia mukavia paras itseään. Mutta ei sen niin vakavaa. Madame's favorite pig. Lantern. Tähän on tämmönen hyvä, että antaa näitte heikompien ollut tossa edessä. No siinä vaikeimmat pinnut tosta. Tahtois kyllä löytää jonkun ihmishahmon ihan rinnalle kaveriksi, niin voisi antaa aseita sille. Okei, okei. Siellä on kavereita. Peruslimoja.
ensi biisi. Meidän touo. Sitten vaan pilje. Gloves here. Black cloak. See an arrow. Longbow. Okay, okay. Terve, kaverit. Mitä on ollut täällä? Kunnon. Arvennetaan vähän teidän määrää. Ehkä me saatetaan saada tää tehtävä tehtyä. Kuulette pahasti ottaa nokkiin. Joo, tää jousipyssy on vähän mitä on. Rynkyn pitäisi saada. Sillä saisi kuin hyvin hengiltä. Taikaa. Hero. Real heroic. Nyt tippuu kaikki. Oi, oi. Nyt sattuu. Ei, ei. No, no. Ai. No, se meni hyvin. Katsellaan ensi kerralla.